tosissaan, tervetuloa uuden videon pariin. Me aloitetaan tätä videota vähän erikoisemmalla tavalla. Siis tänään on sunnuntai, mä alan paistaa vähän burgereita nyt. Torstaina pojat kävi kuvaamassa sekä katsomassa mun fudismatsia, kun pelattiin paikallisderbyä FC Loviisaa vastaan. Porukkaa tuli yllättävän paljon katto sitä peliä, se oli oikeesti tosi siistii. Joten te saatte katsoa nyt meidän fudismatsia, fiilikset fudismatsista. Ja sen ajan, kun te katsotte sitä fudismatsia, niin mä alan paistaa nyt vähän burgereita. Mä kokkasin siis ensimmäistä kertaa koko elämän aikani niinku burgeria kotona viime viikolla. Ja sit tuli oikeesti tosi hyvä, joten mä teen nyt vähän niinku burgereita. Mut kattokaa vähän foodista, sit jatketaan formulaan ja burgerian parissa. Moi! Ollaan Abben kanssa tukemassa Kapatsooriksen jalkapallopeliä. Täällä oli luvattu noin 5000 katsojaa, mutta ei ehkä niin monta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oma snäkit mukana, voi voi. Tänään on silleen kirjallisesti kotiottelu. Joni, seuraa värikkoa. No miten peli päättyy? Mä sanoisin, että peli päättyy 4-1 meille. 4 tai 3-1. Mitä Joni, Jonin veikkaus? Miten peli päättyy? Me voitetaan 3-1. 3-1, eli me ollaan niinku aika niinku samaa mieltä asioita sitten. Luottavaisia. Mitä mieltä sä oot? Vähintään ainakin toivon voittoa täältä, muuten mä oon ihan turhaa täällä. Kyllä me voitetaan. Pais paraa! Sunno, Kapa Jeesa, Maike! Kalja lähettiläs. Waterboy. Meidän hienolle kotikatsomolle. Kotikatsomo. Jep. On huuta. There's a hammer chirpa subscribers. Ne on aksosoma chirpi. Tuolla on Kapa, näkyykö? Tossa näin. Näin me katsotaan. Vituiks meni. Tosi. Mä sain sun säällittävän pusku ainakin. Joo, mutta se oli ensimmäinen kerta mun elämässä, että mä pysyäkään edes nikkabolleen. Se on ihan vittus mä vuonat se treffaden. Eli siis tosi outoa, että mä osuin siihen palloon, mutta harmittaa kyllä. Se on shit. Haluatko ottaa kameran vai sanotaaks hei hei? Sanotaan heipat, jatketaan jossain toimistolla huomenta. No niin, moi moi. Niko saa kans sanoa hei. Heido. Oliks niin? Erittäin hyvää huomentapäivää teille kaikille. Me hävittiin eilen ja vituttaa vieläkin. Ei olisi pitänyt häviä. Me ollaan hävitty, siis toi oli nyt toinen peli koko kauden aikana, mitä me ollaan hävitty. Me ollaan siis voitettu jotain 13 tai 14 peliä. Hävitty yksi ja pelattu kahta tasuria. Niin se, kun kerrankin oli toi oikeesti paljon porukkaa katsomassa, niin sit mennään häviämään, niin se oikeesti harmittaa. Niin, mulla oli kyllä pari maalipaikkaa, mutta mä en saanut niistä tehtyä. Ja nyt jälkeenpäin, kun katsoin niitä videoita, mitä Kalle oli kuvannut, niin miten mä en tästä oo tehnyt maalia? Tästä mä näytän, tästä! Nyt mennään, ollaan tehty vähän töitä tästä päivän mittaan ja nyt mennään stadiumin kautta hakea sukkia pelaamaan padelia. Miten menee? Ihan ok, mitä itse? Ihan jee. Ei mä hävinnyt. Ai niin joo, hei. Nyt meidän pitää kuitata tää homma. Kato, mä ajoin sitten nopeimman. Se oli, ajanottolait oli, se oli rikki. Oli
paadilattu, me mennään Kallen kanssa vetää vielä toinen setti kahden tunnin päästä Jokke ja Kalle, Jokke ja Aksuun vastaan. Hyvä peli, Ronald. Joo, kiitos. Hyvä. Tänään me voitetaan Aksunen Joken oikein kunnolla. Joo, nyt pitää vaan. Me voitetaan ne oikein kunnolla. Ei me kyllä mitään padelia mennä pelaamaan Kallen kanssa enää tänään, kun jalkaan sattui jotain tässä ihan niinku lopussa, kun me pelattiin. Ja se on nyt vähän paskana ja joudun missään. Huomenna olisi pitänyt olla turnaus. Kapasen burgeriresepti kokkikoulu. Ensin leikataan sipulia. Sitten paistetaan näitä Vaasan Street Food The Burger gourmet burgerisämpylä brioche ja paistetaan ne rasvassa. Sitten laitetaan soosit, sipulit ja sit pihvi. Sitten kun pannu on kuuma, voi pannulle ja nopea pintainen. Ja sitten paistetaan lihat. Toinen pihvi päälle. Ja se on kuulkaa siinä. Aivan järkyttävää. Me eletään jännittäviä aikoja. Max lähtee viidenteistä. Femtonde. Vablihan. Max voittaa tänään, eikö niin? Ei varmaan voittaa. Max voittaa tänään. Max on viides. 15. Nyt lähti. Noni. Vajo Peres. Oho. Mitä sä teet? Jäi viidenneksi. Tribiloi Sander. Max on siellä jo. Max on kohta Peresi ohi. Niin. Alo soka. Oho. Max. Kohta se kävelee tuossa. Kävijottoon kävelee tuo jossain hiekkakasan päällä, hiekkatiellä. Brasino vaatis vinkkejä. 8 kierrosta ja Max on kolmantena. Amazing Sunday, guys. Amazing Sunday, guys. Se oli siinä. Alko tuntua niin pahalta teille kaikille, ketkä jäitte ilman niitä printtejä nyt, kun te ette ollut niinku tarpeeksi nopeita, kun ne meni niin nopeasti, niin me ajateltiin Ronnyn kanssa. Ronny, että me aletaan myymään tästä kuvasta, joka on Ronnyn 3Femsexasta ja mikä muu auto siinä oli? Lancia Delta HF Integrale. Joo, ja sit siinä oli vissiin Matiaksen GT3RS ehkä näkyy ja sit sun hieno artworkki seinällä sen taustalla. Mut se on tosi hieno kuva, niin me aletaan myymään niitä teille varmaan tässä kuukauden sisällä, kuukauden sisällä. Yhteistyönä Ronnyn kanssa. Jos nämä mun katsojat katsoivat tähän asti, niin... Mitä? Älkää tilatko, please. Joo. Moi. Tuhannet kiitokset. Tykkää videosta, tilaa kanavaa.